Tältä hyvät katsojat löytyy oikeastaan päivän ehkä säkähdyttävin pari. Itse asiassa säkähdyttää jalkapallomenestys. And you are so marvelous. What kind of a story is behind of your dress? I think it was love at the first sight. So it was like the same with Tim, you know. I saw Tim, I felt in love and I saw the dress and I needed to have it. Now that you are professional in fashion, you are professional in beauty, if you are looking for people here, how does Finnish beauty or Finnish fashion look seem in your eyes? For example, in the daily life, I love that it's so natural and simple and elegant. And here, I really love the dresses. I need to say that I was standing upstairs and I was like, oh, look at this dress. Oh, look at this one. It's really, really pretty. Näyttää taas todella hyvältä ja upea asu, värikäs ja ei, se on illan kaunota. Tähän varmasti moni muukin yhtyy. Toki kuten sanottu, täällä on paljon. Ihmiset laittavat itsensä nätiksi ja kunnioittavat sillä tavalla Suomen itsenäisyyttä. Itse edustat Suomea urheilun kautta. Kun pelaat, niin onko se niin kuin joukkue vai onko se Suomi vai mikä sinun on mielessä silloin? No se on varmasti sekä että totta kai. Joukkue pitää aina mennä yksilön edelle ja meillä on aivan loistava ryhmä huuhkajissa, että tosi epäitsekäs ja nöyrä ryhmä ja ollaan tehty paljon töitä tän eteen, että päästään kisoihin. Mutta kyllä tää on isompi kuin me, se on koko maalle hieno ja iso juttu, että tosi ylpeä mitä ollaan saavutettu. Oikein mainiota ja have a nice evening. Thank you very much. Kiitos, thank you.